Vimpelin veto. Tänään vedolle 0-2, ensimmäinen jakso oli vedonjuhla 0-6, toinen tiukempi 3-4. Koko ottelu siis 0-2. Lähdetään liikkeelle, ykköspalkittu. Perttu Ruuska, onnittelut voitosta. Kunnari 3 lyötyä, 1 tuotu, Kärkrit 8-11. Onnistunut torstai-ilta. Joo, kiitos. Onnistunut torstai-ilta todellakin. Että hyvinkään pelannut hyviä pelejä tuossa, taisi olla, oliko 4 peli voitto putkassa. Ja Jomaakin vastaan pelasi ainakin tiukan pelin siinä, että on ollut nousukuntainen joukkue ja tänne valmistaututtiin aika hyvin. Ja ulkopeli oli aika mallikasta, tuntui, että oltiin aika hyvin koko ajan lyönneissä kiinni ja aika lailla tehtiin palonpaikoista palot, että taisi ihan muutama räpeilys sinne tulla. Mä sinne annoin tahkolle momentumia yhdellä harhaheitolle ja siinä oli se tahkon paikka, mutta muuten oli kyllä peli meillä aika hyvin hallussa. Kiitos Perttu siinä erinomaiset kommentit. Mennään kotijoukkojen ykköspalkittu Jere Wikström. Alku todella hankala tänään. Siinä rivit kasattiin loistavasti jakson tauolla, mutta se ei tänään riittänyt. Miten näet matsin tänään? No joo, eka jakso oli ja meni siinä, että eihän me kyllä niinku tilannettakaan oikein saatu. Sitten toisella jaksolla niin päästiin pelliin mukaan ja pelattiin hyvä ulkopeli. Oli siinä kuitenkin eka jakson loppuunkin. Saatti heti nollavuoro pidettyä ja muutama nollavuoro toisellakin jaksolla. Että tultiin tasoihin ja siinä oli sitten pari vuoroa aikaa yrittää jaksovoittoa, kun ei itse otettu, niin vastustaja sitten otti. Että eipä siitä se enempää. Olihan meille hyvin vähän kolmostilanteita tänne, että jos 9 tilannetta ja 3 maalia lyhyen, niin vähin jääpi. Että parempia pitää olla, jos vaihtunut meille. Mikä siinä oli viestitauolla? Siinä lyöntijärjestys pistettiin koko lailla uusiksi ja se ilmekin sitten oli toki alku oli niin tyrmäävä, että se ensimmäinen jakso meni jo siinä kahdessa vuorossa, oli sen jälkeen hyvä, mutta mikä se oli se viesti ja fiilis tulla toiselle jaksolle? No ei siinä tavallaan valitettavasti mitään uutta, että kyllähän me ollaan tässä niinku toisessa päivänä Jomaa peliin niin ihan samanlainen eka jakso oli. Joku viikko taaksepäin Jymy Jussit peli ihan samanlainen eka jakso, Mansi peli ihan samanlainen eka jakso. Et kyllähän nuo ekat jaksot on ollut meille niin tosi huoneet. Tosi huoneet on ollut meillä nuo pelin niin sisääntulot, että mitä pidemmälle peli on mennyt, sitten ollaan pikkuhiljaa päästynyt paremmin peliin kiinni. Että en mä tiedä, pitäisikö tuo oikein 1,5 tuntia lätkiä pesistä alle ja tulla sitten pelata tätä peliä, että lähtisikö sillä vähän paremmin tuo homma käyntiin. Kiitoksia Jere, kiitoksia Perttu, onko pelaajille kysymyksiä? Jos ei ole, niin kiitän. Mennään pelinjohtajille. Markku Hylkilä, onnittelut voitosta, 3 sarjapistettä Vimpeliin. Aika ehjällä esityksessä. Kiitos. Kyllä voisi sanoa, että toisen jakson alku, niin siinä vähän suotta sit päästettiin heidät mukaan. Ja kokonaisuutena jäi semmoinen kuva kuitenkin, että olisi kyllä harmittanut, jos pistekin olisi mennyt tänne, että oltiin kyllä vahvoja ja kyllä kerrassaan, jos näin kova sisäpelijoukkue, niin jättää kotikentällä 9 kolmostilanteessa ja 7 kotiutusyrityksessä, niin se on todella kova suoritus, että ollaan sen kamahäviön jälkeen kyllä niin korjattu kurssia ja hyvällä tiellä tuon meidän pelin kanssa, että tänään pikkusen, mistä se sitten meinasi välillä jäädä kiinni, niin sitä yksittäisen juoksun lyömisestä, mutta sitten lämmittää se tuo toisen jakson viimeinen vuoro, kun oli pakko tehdä ja pakko lyödä, niin sitten lyötiin 2 kertaa aika mallikkaasti pallon väliin. Että kokonaistuneen, niin kuin sanoit, niin kyllä vahva esitys ja ehjä. Näin, kiitoksia Markku. Sitten Uki, se kääntä ennen, niin se alku oli synkkä tänään siitä sitten pikkuhiljaa, mutta se ei tänään pisteisiin riittänyt. Miten näette? Joo, kyllähän me ennen kaikkea oltiin pehmeät sisäpelissä. Silloin kun pelataan tämän kaltaista joukkoa, että jos on huikeita ulkopelaajia siellä linja etukenttä kopparin täynnä, niin silloin pitää olla aika päättäväinen mailan varressa ja lyödä niitä lyöntejä, mitä parhaimmilla osaa ja mennä tekemään ja suorittaa ne hyvin, niin tänään ei tule siinä niin missään tapauksessa missään kohtaa oikein onnistuttu. Ja sinänsä ulkopelihän oli ihan niin kuin mallikasta, että se, että jos 8 annetaan
7 tulee käsistä, niin ne oli kaikki niin kuin ihan puhtaita henkilökohtaisia virheitä. Niin ulkopelissäkin pitää aina vähän erotella sitä, että miten se kokonaisuutena toimii tai tuleeko ihan vain sellaisia virheitä, mitkä on vaan niin kuin anteeksi antamattomia, ja tuossa nyt tuli aika paljon, niin paljon niitä siihen alkuun. Että näin, mutta eniten niin kuin, mikä niin kuin harmittaa on se, että meidän peli-ilme ei ole sellainen, että silloin kun pelataan top 4 joukkueet vastaan, niin pitää olla ihan toisenlaisella meiningillä pelaamassa, ja niitä pisteitä niin kuin otetaan. Että on pelattu Kouvolaa, Joensuuta ja Vimperiin vastaan. Kouvolaa vastaan onnistuttiin erinomaisen hyvin, ja Joensuuta ja Veto vastaan on nyt jäänyt sitten vähän vajaaksi tämä homma. Ja edelleen pitää kasvaa vaan henkisesti, että kyetään pelaa omilla vahvuuksilla näitä top 4 joukkueet vastaan. Kiitokset. Onko pelinjohtajille kysymyksiä? Jos ei ole, niin päätämme tähän. Tahko lähtee vieraspeli turneille ja kotona pelataan 1. syyskuuta runkosarjan päätöskierros. Kiitos. Kiitos.